Periaatteessa metsäpolitiikka kuuluu Suomelle, ei EUlle. EU on kuitenkin pyrkinyt vaikuttamaan siihen kiertoteitse ilmasto- ja ympäristöpolitiikan kautta. Ongelma on ollut pitkään se, että ne, jotka sitä yrittävät, eivät ymmärrä Euroopan metsien moninaisuutta, eivätkä perusasioita metsistä ja metsätaloudesta. Vihreä idealismi saattaisi toimia taksonomiassa, jos metsikköä voisi kasvattaa niin, että siitä tehdään vain yhtä tuotetta. Mutta jokaisesta puustakin menee raaka-ainetta useisiin erilaisiin tuotteisiin, niin se ei toimi. Siksi koko metsätuotannon arvoketju täytyy ottaa huomioon ja varmistaa sen kokonaiskannattavuus. Meidän pitää voida pitää päätösvalta metsistämme. Suomesta on mahdollista rakentaa biotalouden suurvalta, joka perustuu ympäristöystävälliseen ja kestävään politiikkaan, jossa metsä voi hyvin ja puuston määrä kasvaa edelleen. Voimme haastaa biopohjaisilla tuotteilla lähes kaikki kriittiset raaka-aineet, kun meille vain annetaan mahdollisuus, eikä sitä pilata ylisäätelyllä ja koko ajan vaihtuvilla hiilinielulaskentasääntöillä. Tarvitaan järjen ääntä. EU:hun tarvitaan joku, jolla on kokemusta ja rohkeutta puolustaa järkeä. Äänestä Eija-Riitta Korholaa, numero 22.